Terve! Oliver Varastomaailmasta. Tänään esittelen teille käytettyä Crown C5-kasvattia. Kyseinen trukki on 2011 vuosmalli ja sillä 7830 työtuntia. Pikkaisen speksestä. Nostokyky 2,5 tunnia. Sillä on kolmiosainen vapanostomasto, eli nostokorkeus 4,7 metriä. Maston suljettu korkeus 2,2 metriä. Haarukoiden sivusiirto haarukka 1000 mm eli metri. Trukin paino 4,3 tonnia. Se trukki on todella hyvässä kunnossa, juuri maalattu plus on tehty täyshuolto. Eli siitä johtuen pystymme antamaan sillä 3 kuukauden takuun. Seuraava huolto on 500 työtunnin jälkeen tai yksi kalenterivuosi, jompi kumpi ennen täyttyy. Jos tarvitset trukkia heti tai kaipaat varastotrukkia toimintoihisi, niin silloin käytetty trukki on varma valinta. Taattua Crown laatua ja Crown on yksi johtavista varastotrukkien valmistajista ja edelläkävijäalalla.